Mitsuki! Et pääse alas, kuilu on liian kapea. Liian syvä! Myönnän, että minun olisi pitänyt kysyä lupaa ennen kuin lainasin jousipyssyä, mutta minä halusin kostaa karhulle, joka tappoi hopeanuolen isän. Sieltä se tulee. Meidän on häivyttävä täältä. Se oli oikein taitava. Todella taitava. En olekaan syönyt kunnolla moneen päivään. Mua 3 koiraa eivät pelkää mitään. Siksi ne ovat niin pelkäämättömiä. Miksi sinä minun kimppuuni käyt? Että se uskaltaa. Ei voi puhua Mossin kanssa. Miten sinä uskallat? Mennään väliin. Auta, Sniper! Mutta hopeanuoli, sinä olet liian pieni ulvomaan. Kiltti hopeanuoli. Minä tiedän sen. Meidän täytyy heti hankkia vastamyrkkyä. Ben ja sen ystävät ovat kuolemaisillaan. Sinä olet. Snipper! Auttakaa minut alas täältä. Snipper, saat tilaisuuden muuttaa tapasi. Saat pysyä siellä, kunnes olet päättänyt. Hiljaa! Auttakaa minut alas täältä. Mitä sinä teet, hyena? Minä olen Akema. Hoitaa tämä. Pentu on uskomaton. Se ei saa kuolla. Ei minun tarvitse selitellä sinulle. Niin, se oli taitava karhunmetsästyksessä. Mihin sinä olet menossa? Nyt me taistelemme. Mitäs jos panisimme ne kokeile, Ben? Älä välitä, hopeanuoli. Se ei oikein sopeudu meidän osastoomme. Ben on aivan oikeassa. Tuo pentu tuntuu olevan hyvin rohkea. Odota, hopeanuoli. Minä tulen, poikani. Kaikki on Benin syytä. Hiljaa! Minä olen se, joka määrää. Mehän etsimme koiria, jotka ovat valmiita taistelemaan. Eihän kai me lähde ennen kuin sade lakkaa.